Niin! Tervetuloa! Elikkä tänään on Keikusten reis ja meillä on 8 venettä ja meillä on rata on tossa ikkunan päällä myöskin. Mutta idea on semmonen, että se on tasoitus, eli koska kaikki veneet on erilaisia, niin se on lystasoituksella tehty. Ja me tehdään se väärinpäin, eli kaikki starttaa eri ajoilla, että teoreettisesti kaikki pitäisi olla maaliviivassa samaan aikaan. Jaha. Ja se on siksi, että me halutaan tehdä se startti tässä ihan lähellä, eli starttilinja on noin ensimmäinen geitti, tossa toi vihreä ja punainen. Ja sitten mennään tonne ulos, siellä on pari keltaista merkkiä, kipparit tietää miten se rata otetaan. Pelastusliivejä on kaikille veneissä, kipparit tai iso miehistö itse päättää. Tänään ei ole niin kova tuuli, että järjestäjien puolelta me ei pakoteta niitä käyttää, mutta oman kippari päättää. Mitä chanssia? Joo, just näin. Tässä, terve. Se on täältä. Kivistössä mulle tavoitti. Tämä on se kylmää lähellä. Purje tyrhäällä, tuuli vähän nousee, me päästiin ulos ja Mikko saatiin myöskin purjehduksen alkeita. Saatiin kokka tossa äsken. No niin Petri, Mikko on kisafiilikset? Hyvä. Kyllä me hoitetaan tää. Että hyvin on mennyt, mutta ne, jotka aloitti, niinku, joilla oli starttiaika aikaisemmin, niin niillä oli parempi tuuli. Että tänään
meillä vaan ei onnistunut tää homma oikein. Mutta vene meni hyvin ja mieskonta on tosi aktiivinen, paitsi Pia. Mä hoisin mun homman jo. Mulla oli niinku, mä olin tärkeä osa siinä alussa. Miten Mikolla menee siellä? Joo, hyvin menee. Meillä on hyvä keli. Mukava vauhti. Ei ole mitenkään erityisen raskasta ollut mullakin. Mä oon ottanut tietysti kuvia, mutta kiva ollut. Riku, miten menee? Ihan hyvin. Tää on ihan vitu hauskaa. Onko ollut raskasta? No, tää on raskastakin. Kyllä tossa ihan töitä tehdään, että saa vedettyä lujaa noita vastoja. Onko hyvä kapteeni? No niin. Paras kapteeni. Niin, tässä Team Irene esittäytyy. Kapteeni. Joo. Jarkko. Ja mistä olet? Jokumtek. Ja sitten meidän apujoukkoja. Ilona TD Synnex, entinen nykyään Telia Saigate. Mari TD Synnex. Yeah, ja expectations for this trip. Just to survive. Yes. No niin, ensimmäinen polju lähestyy ja sitä kohti suunnataan. Mikko on urheasti kipparoinut meillä. Päästään pikkuhiljaa tuulemaan täällä. varo polvea. Ai niin. Ei mitään. Mielipiteen tilanteesta tällä hetkellä. Tiukka taka-ajotilanne. Hienoa. Otetaan näkyville sieltä.
Niin, onks teillä sisällä vielä jotain? Joo. Ulos! Se suuri hetki on tullut, että voittajat saa kunniaa ja champagnea. Toivottavasti kaikilla oli kivaa. Ainakin meillä oli. Valitettavasti oli vähän liian lyhyt. Me ei ollut odotettu. Mä olin ajatellut, että se tuuli olisi ollut vähän heikompi, että rata olisi voinut olla vähän pidempi, mutta mitä mä nyt tässä kuullut moni, joka oli ekaa kertaa ja näin, että sai kumminkin vähän semmosen niinku fiiliksen. Ja meillä on valitettavasti ainoastaan yksi voittaja. Ja tänään oli voittaja Princess Rosie. Ja pyydäks kaikki Princess Rosin miehistöä tänne. Ja nyt Rainer valitettavasti lähti teidän satamakapteeni. Kuka oli teillä venekapteeni ja satama? Kuka oli se kapteenin apulainen? Ensimmäinen niinku apulainen. No mä varmaan olin. Se on hyvä. Hän just otti vastuun, että onneksi olkoon, mutta täällä on semmonen myöskin juttu, että palkintojakojen jälkeen traditit johon kippari heitetään mereen. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Congratulations and I hope this prize finds place somewhere in your company shelf and welcome back anytime to sail with us in Kõiguste. Champagne also for you and that's all. Take him by the legs and the arms and easy. Kolmella sit lähtee. 1, 2, 3.